tänään 5-0 taululla ensimmäinen finaaliottelu. Millainen kamppailu oli? Erittäin kiva tunnelma. Hyvä, että oli mökki täynnä melkein. Ja tosi tasapainoinen 60 saa meiltä, että 3 kenttää, niin pelasi erittäin hyvin. Aivan niin, me ottaa heti kiinni tuosta tunnelmasta, eli tänään oli pitkästä aikaa myöskin melkein täynnä, niin millaista on pelata tällaisen? Kyllä se on vähän niin kuin 6. kenttäpelaaja meille, että kyllä siitä voimaa saa, että kiitos, iso kiitos kaikille, jotka tuli kannattaa. Miten sitten ylipäänsä, jos mietitään näitä finaaleita, niin millainen startti tämä oli niinkin joukkueelle? Erittäin puhdas, tyly, 5-0, siitä on hyvä jatkaa, mutta nollataan ja huomenna jatkuu. Aivan, huomenna sitten uudelleen ja huomenna uusi peli. Kyllä, 24 tuntia alle, niin se tulee aika nopea eteen, niin pitää valmistautua jo siihen. Aivan, eikä tässä voi oikeastaan niin kuin ottaa kaiketi, kauheasti kuitenkaan niin kuin, pelistä, että vaikka oli 5-0, niin ei tämä selvää silti. Ei missään nimessä, että huomenna peli alkaa 0-0, että otetaan hyvät asiat mukaan, onneksi tuli tänään paljon ja hiotaan vielä niitä pieniä juttuja ja ollaan valmiita huomiseen. Onko se erilaisempaa pelata paikallisfinaaleja, kun on vastustajana IFK, joka pelaa naapurikaupungissa? Ehkä se voi olla vähän, mutta niinku positiivisella tavalla, että tämmöiset kevään pelit sytyttää, niin sitten kun se on vielä paikalliskamppailu, niin mikäs sen parempaa?